niin, että ois YTY-PC. PC iskussa. Pena 2 350 MHz. Ylikellotettu 525 MHz. 384 MHz. ST-RAMia ylikellotettu 150 MHz. Radeon 9264 MHz. Muistia ankara overkilli tähän vehkeeseen, mutta menettelee. Sitten olikohan 96 vuoden Trustmasteri Formula Sprint. Ratti polokimilla ja kaikki. Näin poispäin. Laitaanpa restart stakeen. Kokeillaan, että mulla ei ääni oli valitettavasti oo tässä. Ja mä et saa yhden erittäin epäonnisen kierroksen vei, mutta se ei oikein hyvin mennyt niin kuin näkyy. Tää on aika herkkä tää ohjaus mun mielestä. Ja mä en oo muutenkaan hirveästi pelaa rallipelejä, mutta nyt kertaa on näin kovat pelit ja vehkeet, niin pitäähän sitä kokeilla. Näin vaan ihmiset kuule 90-luvulla hardcore gamingiin. Tiedä, jos tuo ääni kuuluu, niin se on tuo poveri tuuletti aika äänekästä. Se on hyvä. Tässä koneessa on nyt neljäs poveri menossa. Mulla oli alkuperäinen poveri 98 vuotta. Sehän ei... Mä sen sain, niin se toimii oikein hyvin niillä osilla, mitä oli, mutta mä sitten pistin tää, siinä oli... Olikohan siinä Ati-rakeeni. Mä sen päivitin Riva TNT2, niin se... Se ei ollut vakaa yhtään, se poveris oli niin... Niin siinä rajoilla tämä... teho, että vaikka se oli 250 wattinen ja se ei se TNT paljua enempää, muutama wattiivi enempää, mutta se oli riittävästi, että se ei jaksanut enää pyörittää. Mä sitten siihen vaihdetin poveria. Se, jonkun puoli vuotta kohan se toimi sen, mitä se hyllyssä oli käyttämättä tää kone. Ja nyt kun mä tää otin, niin sehän päästi toimintansa mun pihalle. Ja mä sitten, mulla on tuolla yksi vanha Pena kolmoskoneen rata. Mä että siitä saa hyvän poverin. Joo, sehän saman tien kun löi kiinni ja ekaa kertaa virrat, niin siitäkin tuli toimintasavu pihalle. Ja varmaan 5 vuotta ollut tuolla vintillä käyttämättä, niin se oli varmaan konkat ei oikein tykännyt. No, mä nyt siinä missä... Sain tämä emo-levynkin, niin mä sain aidoja alkuperäisen 98 vuoden virtalähteen 250 wattisen ja se on nyt tässä kiinni ja se näin tuntuu toimivan ja sai sen kärylle tai mitä. Mulla on emo-levystä kellotusasetukset tapissa, eli tämä on 100 MHz väylälle tarkoitettu rossu. Mä se nakkasi 103.3 ja se toimi silloin oikein hyvin. Mä se sitten pisti kellotin lisää ja tuli raja vastaan 150 MHz, kun ei enää ollut enempää varaa nostaa tai lopu BIOSista asetua.
Mulla ei oo nyt ihan asetukset tapissa, jos mä nyt pistän tappiin, niin tää peli lakaa niin ankarasti, mutta näillä asetuksilla tää nyt vielä pyörii. Tähän on suositeltu prossu penaa kolmonen, mutta mulla on niin ytyisä penaa kakkonen, että se kyllä riittää. Rattihan nyt ei joku tämmönen, joka kääntyy puolikierrosta eikä oo mitään tehostettuja tai force feedbackia tai tämmöstä. Korppuosa mun piti sen kanssa vaihtaa, kun mä biossin päivitin. Jos joku luulee, että mulla on vaikka tämä vähävirta FX9590 kone päällä, niin tai missä tämä... Miten mä pääsen pois tästä? Oi, mä olin paras ikinä! Joo, ei se sitä tarkoita, että vaikka kone on 90-luvulta, etteikö sillä pelata voisi. Sitten jos mä laittaisin vaikka maailman parhaimman kuvakulman, voisi tehdä ratin vaikka siirtää tänne päin. Tännepä pois seestä. Sähän tämä nyt olis. Olis hyvää pitää. Tää mun pikku tripodi tässä. Se on 2000 vuoden. Muistia vaikka tuo sanoo 512, ei se on sen takia, kun mulla on täällä 1256 yksipuolinen kampa, niin tää ei tunnista sitä kuin puolet tuo BIOS, vaikka CPU-tse taas sen näkeekin ytyisenä. 150 MHz. Ihme, että toimii. Niin, mulla on täällä tämmönen kytyisä peli. Mihin mä taas saisin nyt laitettua tän? Mä oon vääntynyt tämän mun tripodin aika hyvästi. Siinä on mä sen silmiä, että tuota näkyy se on. Siis näkyy. Mulla et sä nyt oo potteja tai mitään, mutta nyt se taas on pyörii vaan 30. Mä aikaisemmin päivällä kokeilen se pyörii 60 fps avarakennetta. Mulla sitten täällä jotain ylimääräistä taustalla. Hyvin pyörittää. Half-Life vie kaiken tehon, mitä koneesta löytyy. Se semmoista. Kerkesin tuossa nettipivan kiskasta, että olisi voinut näyttää, miten täällä vaikka muropaketti aukeaa. Menisiköhän se takas nettiin, jos mä nakkaan kiinni siihen.
tässä ainakin huomasi, että sinne jotakin pistettiin sisällä. En oikein löytänyt mitään semmoista selainta, joka toimisi mitenkään maailman parhaiten. Tästä tosiaankin muisti loppuu ensimmäisenä. Mutta ei, tää nyt mun mielestä niin huono tuota, niin kuin ajattelee, että koneella on nyt semmonen 18 vuotta ikäinen. Ui, Megadrive, siinä oitiin. Vähän silleen noiden kuvien kanssa, mutta kyllä, täältä lukee, että milloin sitä kannattaisi päivitellä vai... Vai vieläkö menis vanhalla rauhalla? Pitäisikö laittaa tuota Fire Pro näyttis koneeseen, voisi tuota ruveta tekemään jotain aktiivista. Mitähän jos mä menen johonkin syöpäsivustolle, niin pystynkö mä? Kyllä mä oon paljon hitaampia nykypäivää, kun ne hieman on tuota niin käyttänyt mitä tämä. Mainokset ja kaikki muu joutava tulee, niin siinä on muuten hyvä vinkki, jos tuntuu, että kone on suurin piirtein tätä luokkaa, niin Adblockilla kyllä nopeutuu puukone. Puukone ihan riittävästi. Joo, mitäs muuta mulla täällä olisi? Mulla täällä oikein... Yksi kaveri käski kokeilla emulaattoreita, kokeillaan nytte. Kokeillaan nytte, miten Megadrive-emulaattori pyörii. Laitetaan täältä vielä ylikellotetaan 60 hertsiin. Niin pitäisikö liikellä ottaa vielä lisää, niin nää. 200 fps kyllä. CS-pojakki tykkää. Tää on ihmeen hita, tai tämmösen... Tää ei oikein tykkää tää peli, kun se nostaa 50 hertsistä 60, se menee ihan... Nyt se ei oikein... Vissiin Euroopalla oli. Joo. On se semmoista. Aina unohtaa, että fusioni saa menee Eskistä fullscreen. Mutta juu, kyllähän 13 minuuttia mä... Erittäin professionaalisti kuvan näyttö. Kokeillaan nyt vielä vähän jotain aitoja alkuperäistä. Jänne kyllä tää Unreal-tournamentti, niin vaikka tää on about vanahi FPS-peli tällä koneella, käynnistyy kaikista hitaimmin ja tuntuu kaikista raskaimmalta. On tässä kauhia fullscreen videot ja kaikki, mutta mulla taitaa, että se olla tämä resoluutio ja muukkiasetukset täysin. FPS on kyllä ihan riittävästi. Hävisin potin. Potti hävisi muu. No aukko tämä.
katsotaan kaikki hyvät. Ui. Jos vielä kerran hävii poti. Jaa, tuossa on tämmönen... Että kun se painaa pari kertaa, kun taas ikkoo. Mä tykkään kyllä... Tästä pyssystä itse eniten, että täällä osuu heti. Jos vaan tähtäin on kohdallaan, niin kukaan ei voi väistää. Mulla on 8 hoppaa. Eikä mulla on 8 tappu. Joo, pitää jostakin vielä... Kajarit laittaa, että kuulee nää hienot Sound Blasteri ääniä. Joo, eiköhän se olis siinä tuota, ei nämä pelailut. Vielä pitää kahtua, että mä luen, että se uusin BIOS, jonka mä aseisin, sen pitäis korjata tämä, minkä tekee. Eli se sammuu sihteestään, että mun ei tarvi painaa tai pitää nappia pois. Joo, semmonen pieni tehomasina. Vähän siihen on jo naarmua tullut ja uuden korppuun sama etupaneeli ei mätsää, mutta... Kyllä, siinä on kyllä semmoinen näpsäkkä kuin retro... Retro-pelikone.